Äänestän näissä presidentin vaaleissa ehdottomasti Mattia. Hän on osaava, vaikutusvaltainen ja erityisesti omaa ulko- ja turvallisuuspolitiikassa sellaiset tiedot ja taidot, joilla presidentti pärjää missä tahansa maailmalla. Matilla on myöskin arvot kohdillaan. Koko Suomi pidetään asuttuna ja elinvoimaisena. Siksi Matti. Joo, Matti on tietysti suvereeni ulkopolitiikan osaaja, mutta erityisesti mulle on tuosta Matista jäänyt mieleen tämmöinen, että kun erilaisia asioita käsitellään, niin Matti hahmottaa nopeasti kokonaisuuden ja asiaan vaikuttavat eri puolet ja osaa vetää niistä yhteisen synteesin. Ja tämä on erityisen tärkeää tietysti erilaisissa arvokysymyksissä ja muissa, jossa Matti osaa tämmöisen yhteenvedon tehdä ja pystyy sovittelemaan eri näkökantojen välillä. Tämä on minusta tärkeä asia myös presidentille. Matti on poikkeuksellisen osaava, asiat syvästi hallitseva ja paineita kestävä ihminen. Hänestä tulisi erinomainen tasavallan presidentti. Häntä on myös erittäin helppo lähestyä. Keskustan kannalta on erittäin merkittävää, että tuemme Mattia näissä presidentinvaaleissa.